Mä voin olla väärässäkin, mutta mulla on pikkasen sellainen kutina, että me retkeilijät, minä mukaan lukien, ollaan vähän sellaisia joko tai ihmisiä. Eli me lähdetään retkelle luontoon ja siellä sitten helposti rääkkäämään itseemme. Tai sitten me valitaan hotelliloma kautta kaupunkiloma, mihin me mennään hemmottelemaan itseemme. Ja mulla on nyt sulle idea, konkreettinen esimerkki siitä, miten nämä kaksi voitaisiin mahdollisesti yhdistää. Eli hemmotellaan itteemme ja sitten kuitenkin yhdistetään siihen kunnon luontoliikuntasettiä. Tämä kaikki tapahtuu täällä luonnon helmassa ja luonnon keskellä. Tervetuloa videolla. Mä kerron kohta, mistä tässä on kyse, mutta älkää antako häiritä. Mun ääni on aika käheähkö tällä hetkellä. Mulla on kauheat allergiaoireet ja toivotaan, että se kantaa videon loppuun asti, ettei tule sellaista nykkefilmilopetusta. Mutta tulkaa sisään, niin mä kerron vähän, mistä on kysymys. Mehän ollaan tällä hetkellä Nuuksion kansallispuistossa ja tarkemmin sanottuna Haltia Lake Lodge-nimisessä boutique-hotellissa. Ja monet tietää tuon Haltian luontokeskuksen, niin tää on ihan siinä välittömässä läheisyydessä, kun mennään rinnettä vähän ylöspäin. Ja täällä on vaihtoehtona yöpymiseen tällaiset glamping-teltat, missä minä yövyn tänä yönä, mutta sitten myöskin päärakennuksesta löytyy huoneita, käsittääkseni kahta erilaista. Laitan niistä asioista vielä lisätietoa tuonne videokuvauskenttään, voit sieltä tarkistaa, mutta sanon yleisesti, että Haltia Lake Lodge on ihan tässä viime vuosina voittanut paljon palkintoja liittyen niin kuin kestävään kehitykseen ja vastuullisuuteen, eli siitä isot propsit kyllä tälle paikalle, ja mä oon käynyt täällä monta kertaa aikaisemminkin, ja sitten täällä niin kuin huokuu se, että asioista välitetään, että tuolla on niin kuin aamupalalla on lähiruokaa ja on niin kuin hunajaa, joka on tarhattu tässä ihan vieressä ja ties mitä, mutta mä tykkään tästä siinä mielessä, että tää on vähän tällainen, niin kuin, täällä voi viettää sellaisen niin kuin digipaaston, eli täällä ei ole mitään telkkareita, täällä ei ole mitään turhaa, mutta kuitenkin tää sisustuskin on tässä tämmönen niin kuin kivan, voi sanoa skandinaavis-japanilainen tällainen minimalistinen, että täällä tosiaan viihtyy ja ollaan ihan kuin oltais itsekin metsässä, kun tässä tavallaan täällä terassilta, kun katsoo tonne alas, niin ollaan pikkasen silleen puiden tasolla ja tosi kiva fiilis, mutta mä näytän vähän huomista kai reittiä, mitä olisi tarkoitus tehdä, ja sitten sen jälkeen mä lähden tästä vähän hemmottelemaan itteeni. Me ollaan tässä näin Haltia Lake Lodge ja sitten myöskin Haltia luontokeskus vähän alempana. Ja tässä on Nuuksion Pitkäjärvi, jonka monet saattaa pitkäaikaisimmat kanavan katsojat saattaa muistaa, että tämän kanavan ensimmäinen video on itse asiassa tehty tällä järvellä vuonna 2019, ja en tiedä kannattaako sitä mennä katsoa, mutta ainakin näette, että onko meininki vähän muuttunut 5 vuodessa, toivottavasti on. Mutta huomenna startataan Kattilajärven täältä eteläpäästä. Mun on myönnettävä se, että mä en ole ikinä käynyt täällä itse, eli tää on mulla myöskin ihan uutta, ja täältä lähdetään melomaa uimarannalta, ja mun olisi tarkoitus kiertää Kattilajärvi ensin täältä, sit vaihdetaan Vääräjärvelle, sit sieltä vaihdetaan Urjaan, ja kierretään nämä kaikki rannat huomenna, ja se on semmoinen, oliko se 13-14 kilsaa, mutta kuitenkin, niin ihan hyvä setti yhdelle päivälle.
kiva keli. Hellepäivä varmaan tulossa. Tuossa oli tota aamulla 8-9 aikaa ja 19 astetta lämmintä. Pistinpä sortsit jalkaa ja lähdin ensimmäistä kertaa tänä kesänä ylipäätään melomaailma kuivapukuun. Kuten mä eilen tosta mun reitistä vähän kerroin, niin mä menen rantoin pitkin. Vesikin tuntuu yllättävän lämpimältä tämmöisellä pienellä järvellä. Pystyn turvallisesti tämän reissun tekemään. Tää järjestää toi Haltia Lake Lodge myöskin tänne kanoottireissuja, eli muitakin tämmösiä muitakin elämyksiä siellä oli. Mä katsoin pikaisesti sellaista nettisivuilta sellaista kalenteria, niin oli joogaa ja oli ties mitä, niin pisti silmään, että just näillä järvillä niin järjestävät melontaretkiä, niin kannattaa katsoa, jos ei ole omaa kanoottia ja sitten oot arka lähtemään yksin, niin esimerkiksi ensimmäistä kertaa, niin se on tietenkin kaikista paras tapa aloittaa harrastus ja kokeilla melomista. Lähtee opastetun retkelle. Seuraavaksi vaihdetaan järveen. Mennään tuonne Väärajärven puolelle tästä. Jätetään Kattilajärvi taakse, mutta tännehän me tullaan sitten reissun lopussa vielä. Tää on kyllä hieno. Tää vaikuttaa kartasta kun kattelin, niin ei ollut paljon rakennuksia. Tossahan on Kattilajärven leirikeskuskin ja tolleen. Saadaan kesällä olla vähän enemmän porukkaa, mutta nyt jotenkin fiilis muuttuu. Täytyykö sanoa, että oli eilen tosi kiva ilta. Mä olin siellä mun glamping-teltalla ja istuin siinä terassilla ja join vähän teetä ja lueskelin lehteä ja myöskin kirjaa hetken aikaa ja kävin sitten saunassa siinä ja myöskin syömässä. Söin elämäni parhaan uuniperunan. Siinä oli teuranlihaa ja jos jonkinnäköistä höystettä ja siihen lasillinen valkkariin, niin oli aika hyvä setti. Nukuin erittäin hyvät yöunet. Täytyy kehua noita sänkyjä. Mä oon ennenkin täällä ollut, mutta on tullut nukkunut joka kerta täällä tosi hyvin. Ja sit siihen aamupala aamulla 8:00. Ja sielläkin on kaiken maailman lähiruokaa. Siinä on muun muassa sitä hunajaa, mitä ne siinä niin itse jossain pihoilla tarhoilla. Kaikki on pyritty saamaan lähialueelta, niin se peurakin. Ja tolleen joutuu silleen erittäin jees meininki ja voin suositella sydämeni pohjasta siinä mielessä, että siihen kun yhdistää tällaisen luontohomman, niin ei ole mun mielestä parempaa. Tulin tähän rantaan vähän ihmettelemään, niin huomasin, että ensimmäinen tämmönen kunnon hyttysparvi pölähti jostain. Heti kun lämpimät ilmat tullut, niin saman tien
ensimmäinen sukupolvi hyttysiä liikenteessä. Kyllä se on sanomattakin selvää, että kanootit on mulle kuitenkin se tavallaan kaikkein rakkain vesillä liikkumismuoto, mutta kyllä nämä backraftitkin on tosi käteviä, etenkin tällaisessa järvihyppelymeiningissä. Kanavalta löytyy itse asiassa muutama backraft-video. Välttämättä kaikki uusimmat katsojat ei edes tiedä sitä. Mä oon ollut oliko se nyt pari kesää sitten, niin mä olin kaudella vieraamassa sellaisen maastopyörä ja sitten backraft-vaelluksella. Ja sitten löytyy myös sellainen järvihyppelyvideo tuon Räyskälän lentokentän ympäri. Kiersin backraftilla sen lentokentän niin 10 järven kautta, niin se oli hauska ja rankka reissu. Ja sitten kaikista vanhin backraft-video on semmoinen huumori. Mä oon tehnyt ehkä 2 huumorivideoa mun kanavalle ja toinen niistä on tää backraft-video. Se oli Vantaajoella, niin mä ehkä linkkailen niitä tähän ylös. Niin voit niitä katsoa, jos backraft-homma kiinnostaa. Seuraava pätkä on sen verran pidempi, että otan suosiolla ton kassin tosta, niin on helpompi kantaa näitä. Tää on niinku oikeet metsää. Ei mitään puupeltoa. Sekä ei nimittäin ihan kauhean itsestäänselvä asia ole ihan jokaiselle, että mikä on metsä. Kun autolla liikutaan ja käydään jossain ihan lähimetsässä, niin saattaa muodostua vähän vääränlainen käsitys. Mitä on niin kuin monimuotoinen metsä, missä eri lajit menestyy. Ja siinä tarvitaan muutakin kuin äkkiä suorarunkoisia kuusia. Ja tarvitaan lahopuuta ja aluskasvillisuutta. Ja jos on epäselvää, niin tuu tänne katsoa esimerkiksi, että millainen metsän kuuluu olla. Saavutaan Urjalle. Täällä on muuten monta kalaa ollut. Ei ole ehkä videolle tarttunut yhteen, mutta joka kerta kun mä menen rantaan tai tuun rantaan, niin aina pölähtää kala siitä. Joo, mä laitan räfti valmiiksi ja lähdetään meloon ja jossain vaiheessa pidetään pieni lounastauko. Reissuhan ei olisi mitään ilman eväitä ja kahvitaukoa, niin pistän tästä kahvivedet ensin tulille ja sitten teen vähän pientä sapuskaa. Mulla on tortilalettui, sitten hummusta, puolukanaa ja paprikaa. Mä ajattelin tehdä tästä tällaiset vähän niin kuin rabbit. Mä en vaan kerta kaikkiaan osaa tehdä näitä silleen, että mä en laittaisi liikaa.
liikaa täytettä, tää ei onnistu koskaan. Tää on kyllä silleen uskomaton, että ollaan pääkaupungin tuntumassa. Ja sit ihan fiilis, kun olisi ihan erämaassa. Täällä ei ole yhtään ketään missään. Tosi kaunis paikka. Aina kun noita kuikkia yrittää kuvata, niin sitten lähtee sukeltaan ja mitä hajuu, missä ne tulee pintaan. Yleensä aina paljon kauempaa. Taas sukelsi. Tulipa jotain kuvaa sen. Kohta alkaa olla tää urjakin kierretty. Joudutaan kävelyhommiin taas. Tää menee tosi kätevästi tälleen. Ei paljon paina ja muut kamat sitten roikkuu selässä, niin eteneminen on vaivatonta. Kyllä tässä on hyvät puolensa, jos vertaa kanoottiin, millä mä yleensä itse menen. Niin tää avaa aivan erilaisia mahdollisuuksia. Just nimenomaan lähiretkeilyyn ja tollaseen. Että jos sulla on ollut vähän sellainen, tai mulla on itsellä sellainen kanootin kanssa vähän fiilis Etelä-Suomessa, että ei oikein löydy tarpeeksi isoja järviä. Jos voisi tehdä kunnon reissun, niin tyypillisesti järvet on sellaisia täällä Etelä-Suomessa, että päiväretken saa aikaiseksi, mutta eipä paljon muuta. Niin backcrafti avaa uusia mahdollisuuksia. Eli paatti kainaloon, kamat selkää ja yhdellä kertaa kaikki kamat seuraavaan järveen. Niin puhumattakaan, että jos haluaa mennä julkista liikennettä käyttää hyödyksi, niin ihan mainio peli. Mä en ole muutenkaan vaikka mä kanootilla
99% liikunkin, niin mä oon kyllä ihan silleen kajakki kautta backcraft ja miksei vaikka soutuu venekki ystävällinen kanoottineloja, että mä mielellään kun katon itekin sisältöä seuraan paljon sanotaan Instagramissakin, niin ihan laidas laitaa, kaikki tekee makeita juttuja ja jokaisella välineellä on omat hyvät puolensa ja huonot puolensa. Yksi mun haave olisi neloa joskus tuolta Islannissa, miksei Grönlannissa, niin ei sinne oikein kanootin asiaa. Pitäisi olla se kajakki sit siinä hommassa. Yritän katsoa, että onko mun vähän helpompaa reittiä, mutta ei muutahan olla, kun tässä tulee nämä tällaiset puurungot ja eikä näissäkään mitään muuta, mutta nämä on ehkä just niitä paikkoja, missä pitää vähän varoa, ettei puhko tätä. Puhko tätä, vaikka ei tää nyt kovin helposti mene puhki. Itsepähän on valinnut tän, mitä teen, mutta tää varsinaisesti tää käsi tässä, kun missä tätä kameraa pitelen, niin siitä olisi hyötyä tässä retkeilyssä aika paljon, mutta mulla se on pyhitetty kameralle tää käsi. Tää järvihyppely nimenomaan silleen, kun tiedetään rantoja, niin on itse asiassa aika helppo. Suunnistamisen kannalta aika helppo tapa liikkua, koska ei paljon tarvitse karttaa katsoa. Pitää huolehtia, että rantaa koko ajan oikealla puolella ja pistää lapaa toiseen eteen. On varmaan tää kaksilapasen tekniikka ihan hukassa, kun ei tuu melottuu kaksilapasen. Kokeillaan piruttaa, miten tää menis tällä lailla. Näin mettiin. Jos tää yhtään kautta. Jos se ois kunnon yksilapainen melavaa. Thank you.
kello sanoi, että 13 kilometriä tasan mittarissa, mutta mä luulen, että kun mä yhdessä vaiheessa vähän kuvaamisen takia siihen pyöriskelin, niin ehkä oikea kilometrin määrä on semmoinen ehkä 12. Voisin kuvitella, mutta ei ollut ollenkaan raskas. Ei kannata sitä pelästyä, jos sä oot ensikertalainen tänne vaan. Mä jotenkin kuvittelin, että olisi ollut paljon raskaampaa, kun mä en tiennyt noista kanto-osuuksista oikeastaan mitään. Että millaista ryteikköä ne on ja tolleen, mutta ei ollut paha ollenkaan. Olisi voinut mennä periaatteessa vaikka vielä pidemmänkin reissun olisi voinut heittää tänään. Tää oli ihan kiva tällainen tie. Mä ainakin vähän innostuin tästä. Kattelin jo tuossa karttaa muutenkin, että taidaanpa tehdä tämmöisen samanlaisen reissun jossain vaiheessa ja vähän ehkä pidemmän reitin, että jos yhdistäisi tähän noita Saarijärveä ja Suolikasta ja mitä noita on tuossa pohjoispuolella, niin voisi olla aika jees. Joo. Mennään rantaa tästä seuraavaksi. Pikkuhiljaa alkaa olemaan meikäläisen tämä reissu tässä taputeltu ja viimeinen ilta ja ajattelin tässä vähän istuskella iltaa ja katsella näitä maisemia vielä kun kerkee. Ja ollut kyllä tosi kivaa täytyy sanoa. Kävin tuossa syömässä äsken ja saunassa ja mukavalta tuntuu tämmöisen reippailupäivän jälkeen tolleen pikkasen hemmotella itteensä. Ja en tiedä mitä te olette mieltä, mutta kyllä mä itsekin tykkään haastaa itteeni ja nukkuu teltassa tuolta maastossa ja tälleen. Mutta sitten silloin tällöin on kyllä kiva hemmotella itteensä ja miksei siihen yhdistäisi sitten näitä kahta asiaa, niin kuin video alussa puhuin. Eli vähän tällaista niin kuin erähenkistä tai retkeilyä ja sitten kuitenkin sitten kunnon sänkyyn nukkumaan ja kunnon ruokaa ja miksei saunakin ja tälleen. Niin musta on oikein hyvä yhdistelmä. Ja jos haluat kokeilla tällaista reissua, niin mulla on sulle alekoodi. Se on weekend. Ja saat 15% alennusta listahinnasta viikonloppuöistä ja se koskee se aleprosentti sekä tätä glamping-majoitusta että myös hotellimajoitusta tuolla päärakennuksessa. Ja koodi on voimassa syyskuun viimeiseen päivään asti tänä vuonna eli 2024. Testaa ihmeessä, jos kiinnostuit tästä konseptista, koska musta tässä on jotain silleen tosi makeeta. Kiitos sulle, kun katsoit tämän videon ja kiitos Haltia Lake Lodgelle tästä yhteistyöstä ja me nähdään seuraavassa videossa taas. Moikka!